koska minulle jahtauttanut. Samikopa. Ei tää kyllä kettä Sami asu. Siis Sami näe tähän asu tässä. Juu ei kato, tää on rakennettu ihan just ja me just muutettiin Jonathaninkaan tähän. Tää ootte ihan väärä valmiiksi. No niin menkää nyt siitä oikeastaan. Ei tänne mitään poliiseja tarvitaan! Saa! Jumalauta, sä oot mies! Mitä? Kyllä, se on vähän korvonen. Mitä? Kuorjotin ja... Jumalauta.